on oma itsesi. Sillä pääsee aika pitkälle. Me saatiin kaveritten kanssa TET-paikka sillä, että me heti kun saatiin ne TET-laput, niin tultiin kysyä täältä reippaasti. Mä sain TET-paikan täältä silleen, että mä soitin ensin tänne ja kysyin, että onko tälle viikolle TET-paikkoja. Sitten mä kävin täyttämässä täällä ne TET-laput ja allekirjoitukset ja työtehtävät ja nää. Nyt mä oon täällä sitten TETissä. Täällä on ollut aika semmoista rentoa ja helpot työhommat ja kaikki ihmiset on mukavia ja tälleen näin. Työtehtäviin kuuluu esim. Näiden hyllyjen täyttämistä ja järjestelmistä. No kyllä TETissä kaikista parasta on ollut varmaan just se, että tää on niin vaihtelua yläkouluun. TETiläisille kolme hyödyllisintä ominaisuutta on varmaan, että on reipas, kohtelias ja oma-aloitteinen. Tää työyhteisö on ottanut mut hyvin vastaan. Täällä on mukava ja rento tämmönen ilmapiiri koko ajan. Että jos tulee joku virhe, niin se on sillain, että ei tule mitään huutiksia tai semmosia. TETissä on ehkä parasta se, kun oppii työelämää, niin kuin se on tarkoituskin. Mun mielestä nuoren kannattaa osallistua TETiin, koska siitä oppii hyvin ja saa hyvää työkokemusta. Aikuisena tällaista työtä voisi aika hyvin tehdä. Ja jos tästä palkkaa saa, niin tämä olisi aika hyvä homma. No, TETiin kannattaa osallistua, jotta saa sitä työkokemusta ja sen pohjalta voi tulevaisuuden työtäkin harkita ja päättää sitä sen pohjalta. Se normikouluarki niin se on aika uuvuttavaa ja semmoista, että tämä on ihan mukavaa, kun on tämmöinen kerran vuodessa. Mä antaisin muille nuorille TETiin semmoisen vinkin, että on oma itsesi. Sillä pääsee aika pitkälle.